No niin, täällä ollaan Majorkalla. Kohta mennään vuokraa pyörät. Meidän hotelli nyt ei ollut mikään maailman hienoja vai mitä? Sanotaan näin, että mä kun oon tänne hotellin virkailija ollut 3 vuotta, mä oon käynyt 10 hotelleissa, niin tää on ehkä niissä paski. Siis me ollaan täällä Majorkalla ja meille luvattiin, että parvekkeelta näkyy merimaisema ja vuoristomaisema, mutta todellisuus on tällainen kaunis seinä. Jep. Kyllähän täällä niinku sängyt on, se on erityisesti plussa. Ei se maailman hienon ollut, mutta kyllä siellä asuu viikon. Kyllä siellä asuu todellakin, se on vaan asetet kiinni. Mut joo, täällä on kyllä lämmin, varmaan 30 astetta ainakin ja ihan hyvältä näyttää. Ei oo mitään suunnitelmia siis hirveesti vielä, että katsotaan nyt mitä keksitään, kohta vuokrataan pyörät, sit voidaan lähteä pyöräilemään ihan minne vaan. Et ihanaa olla kyllä täällä Suomessa, oli jo niin kylmää, että vaikka mä viime videossa sanoin, että nyt on kesä loppu ja likat hypyt tehty ja kaikki, niin varattiin yhtäkkiä vaan lennot Majorkalle äijän kanssa. Ihan spontaanisti varattiin, mutta täällä ollaan. On kyllä hyvä fiilis, vai mitä äijät? On todella, on kyllä todella, hyvä. Siis todella hyvä fiilis. Pari tuntia sitten tultiin Vaskuun mestoille, mutta kaikki on mennyt kyllä hyvin. Todellakin. Hotellihuone ihan täydellinen ja kiva. Kyllä tiedätte. Hyvä meininki, hyvä meininki. Mä en kyllä tiedä miten tuolta pääsee ylös, mutta kai meidän on pakko hyppää. Kuka haluu korkkaa? Kyllä se on Arajan. Pitääkö matkanjohtaja? Ammattilainen. No äijät pisti mut sit hyppäämään ekana. Yllätys, joten ei kai tässä auta. Pakko se on testaa Majorkan kalliohypyt. Can I jump? Yeah, sure. Okay, good. Huh? It's not too deep. I can't jump. Okay. I can't jump. Okay. I can't jump. Ekoista hypyistä selvitty. Ai että. Mitkä mietteet matkanjohtajalla? Matka on sanonut sellaiset mietteet, että vesi on suolasta, mutta tämä fiilis mikä tästä tulee, niin se on sellainen sanoin kuvaamattoman matka. Näin se menee. Eikö tullut adrenaliini? Joo joo. Tulee. Tää tiedä. Se virtaa mun suonissa. Te tiedättekin. Te tiedätte, mutta seuratkaa hei näitä ei. Seuratkaa joo. Tää on Tommi Joonatan, Nino Erling matkat mukana. Seuratkaa IG:ssä. Mut mennään hyppi lisää, nähdään. Sieltä tulee uhkaavia pilviä, joten nyt on aika jatkaa pyöräilyä. Mennään etsiin lisää mestoja. Tää oli kyllä hyvä tää eka paikka. Tää on ihan lähellä meidän hotelliin, joten tänne tullaan varmasti uudestaan. Tää on kumminkin eka päivä vasta. Mut nyt mennään jatkaa pyöräilyä. Ei mitään hajua, mutta me ollaan, eikä myöskään mitään hajua, me ollaan menossa, mutta ei väliä, koska täällä on hyvä fiilis. Et vaikka sataa ja on niinku ruma hotellihuone ja ihan hirveen pieni ja kaikkee. Taksikuski kusetti meitä ja hotellille kun tultiinkin, niin sekin kusetti meitä, piti maksaa jotain lisämaksuja. Sitten meidän huone oli vielä paljon pienempi ja rumempi kuin kuvissa. Parvekkeella piti näkyä merimaisemat ja kaikki. Oikeesti niinku vaan tiiliseinä. Mut silti on hyvä fiilis. Silti aurinko jalkasta vettä. Joo, aurinko tuli ottaa tänne ruskettua, mut vettä sataa, mut kaikesta huolimatta on kyllä hyvä fiilis, et kaikki vaan ainakaan tän positiivisen. Niin, tiiäks, tää on niinku opetus teille kaikille, et vaikka niinku kaikki menis huonosti ja elämä niinku potkis päähän, niin muistikaa olla aina positiivisia, se auttaa teitä elämää. Can we right there? Here. Ah, okay. Also, where the clip jumping? You go. Wait. Okay. Okay. Thank you. Thank you very much. Have a nice day. Ihana mies. Tää äijä
Me kysyttiin, että varmaan mä ajaa jonnekin tonne. Se tuli näyttää meille, missä me löydetään uimahyppypaikkaa. Ja se ajoi tänne varmaan kilometri ja nyt se joutui mennä ylämäkeen takas. Ihan vaan meidän takia. Arvostan oikeesti. Jos sä katsot tämän videon, niin ihana mies. Ihana mies. Vielä löydetty hirveän hyvää hyppypaikkaa täältä. Mä en tiedä, se äijä ehkä ajatteli, että me ei olla kauhean niinku, tai että me ollaan kauhean nössä, että me halutaan hyppää sitä matalalta. Mutta lähdetään kiipeen tonne vuoren päälle ja katsotaan, jos sieltä hyppäis. Mä en tiedä, siitä ehkä kuin 40-30 metriä. Tänne asti tultiin, niin kyllä se on varmaan pakko jostain hyppää. Se on pakko tehdä. Se on pakko tehdä, näin se menee. Ollaan metrin korkeudella on päästy. Tässä meni jo puoli tuntia, mutta ehkä me päästään tonne huipulle vielä jonain päivänä. Toivottavasti ei nyt tiputa. Äiti, eihän tää... Meillä on matkanjohtaja Nino, se pitää huolta meistä kuitenkin. Et kaikki mitä me tehdään on ihan täysin turvallista. Ja siitä matkanjohtaja menee. Painaa menemään. Elisa, jos sä katot tän, niin hätää vaan turvassa. Mites päästiin? Äiti, kiitti rukouksista, ne auttoi. Vuoren päällä selvittiin. Täällä ollaan. Ja en mä tiedä, pitäisikö tästä hyppää alas sit kohta. Tästä on vähän matkaa. Vähän vielä mietitään tätä, että pitäisikö tästä hyppää. Se on siinä, et silettiin. Tää on siinä ja siinä, kun tää on aika korkea, ehkä 30 metriä ja sit pitäis hyppääkin joku varmaan 15 metriä eteenpäin, että pääsit veteen asti. Vähän vielä mietitään, että hypätäänkö, mut kyllä pitää harkita, et täällä nyt naurikko. En pysty vielä lupaan mitään, ei hypätty, matkanjohtaja päätti, et joo. Oli sen verran vaarallinen, että mä vittin poikia laskee vesille. Ei tällä kertaa, tää on kuitenkin vasta eka päivä, niin katsotaan Suomeen. Nyt lähdetään vielä kauemmaksi pyöräilee. Rehellisesti mä en tiedä, kuinka kaukana me ollaan meidän hotellista varmaan. Mä en tiedä. Sen melkein. Ainakin 10 kilsaa varmaan. Mikä on äijillä fiilis? Täällä on ensimmäinen päivä kohta puolin pulkassa. Mä tiiän, ihan sairaan hieno päivä. Toi aurinko lasku kruunaa vielä tän illan. Huomenna jatketaan taas. Pysykää kanavalla. Todellakin.